Nyt laitetaan täällä Toyotaan uudet takarenkaat, kun toi vasemman puolen takarengas, se vähän vuosi, että siihen piti kerran viikossa suunnilleen pistää vähän ilmaa. Ja ne oli erilaiset renkaat kuin edessä, niin edessähän mulla on uudet. Nyt laitetaan molemmat takarenkaat, sit samanlaiset mitä on edessä, niin sitten ne on kaikki uusia. Et sen takia mä oon täällä nyt. Sillä aikaa tässä hyppäsin tähän kävelin tien yli, kun odottelen, että ne kestää jonkun aikaa tai muutaman minuutin, kun ne vaihtaa ne ja balanssiin pistää silleen. Ja siinä kauan katellaan nyt näitä tämmöisiä nelivetosia tässä, kun sattuu olemaan. Et näitähän oli aikoinaan oli ensin semmoisia ihan pieniä mönkijöitä, kolmipyöräisiä tai semmoisia. Sitten tuli tämmöisiä nelipyöräisiä, että ne on melkein nyt jo auton kokoisia. Et en sitten tiedä, saako tämmöisillä ajaa tiellä vai onko nämä ihan vaan metsäkäyttöön, että tarviiko näissä olla mitään rekisteriä tai ehkä niistä täytyy jonkunnäköinen olla niin kuin skiiduiski tai joku vakuutus kanssa, että en tiedä, eihän olla oikein nyt maantiellä viittisi ajella tommosilla eikä varmaan saakkaan, mutta on ne aika paljon isontunut siitä, mitä ne oli ennen ne ensimmäiset tämmöiset nelipyöräiset tässä, kun nämäkin oli ihan okei silloin, että kyllä ne olla kiva, jos jossain metsässä tuolla ajella. Siinä on oikein tommonen, mikä tuon kivääri kotelo, että siihen saa kiväärin. Ja sitten toi koko pyörä on tolleen maalattu tolla tavalla, ettei hirvet huomaa sitä. Kun eihän ne ääntä kuule tietenkään eikä näe, mutta tuollaisella väritetolla kun ajaa, niin sitten pääsee lähelle ja pääsee ampumaan sitten hirveen siitä. Siinä on Yamaha, tommonen niin sanotuinen pieni lavakin. Käytännöllisiä, sinne saa tavaraa. Tässä mä oon katsellut tätä, nyt tulin takas tähän rengaspaikan pihaan. Ja katsellut, kun tää yksi heppu tässä on, se on nyt, kuinka kauan se on tuossa mennyt edestakaisin, kun se yrittää saada tuota traileria peruutettua tuonne jonnekin. Ja se menee edestakaisin. Mä ymmärtäisin, että jos se olisi nainen, ettei tuossa tulisi mitään, mutta kun ei tonkaan tuosta. Se ei saa sitä millään menemään tuonne, minne se haluaa. Et mä en nyt oikein tiedä, mihin se sitä yrittää. Oikein lasken, kuinka monta kertaa se on tuossa mennyt jo edes takaisin. No, että se saa viimeeksi siitä, että tarpeeksi monta kertaa yrittää, niin onnistuu lopulta. Sitten tämän verran ne makso paikalle asennettuna ja välviin ja balanssiin laitettuna, että 99 taalaa kappale, mikä ei ole paha hinta ton kokoisista 215 ja 65 profiilin renkaista. Että jonkun pikkuauton renkaathan saisi puoleen hintaan, mutta no niin 197, sitten siihen tulee aina 13% toi täksi, niin se on 236 taalaa maksoi noin. Ei se musta niin hirveän.